näkemys siitä, että miten joku tietokokonaisuus yhteiskunnassa verkottuu ja levittäytyy. Se on tavallaan malli siitä, että miten se tieto ehkä jakautuu ja sitten tämmöinen ehkä suunnitelma siitä, että mitä sen kanssa voisi tehdä. Ja siinä tärkeää on se, että miten se sitten liittyy muihin tietokokonaisuuksiin. Museoiden kokoelmahallinnan kokonaisarkkitehtuuri on dokumentti siitä, että minkälaista tietoa museoissa on, miten museot näkee, että sitä pitäisi käyttää, minkälaisia prosesseja siihen liittyy. Ja tavoitteena siinä on se, että tulevaisuudessa tiedettäisiin, mitä sillä voisi tehdä. Tuntuu, että varmaan yleisellä tasolla niin museot pystyy hyödyntämään sitä siinä, että siihen on nyt oikeasti koottu se museoiden oma näkemys siitä, että minkälaista tietosisältöä on. Ja kun se on niin kattava, että siinä on hyvin eri museoita ja erilaisia toimijoita, niin siitä tavallaan näkee, että kukaan ei ole yksin tietonsa kanssa. Mä ajattelen, että ehkä oikeastaan kaikkien museoihmisten olisi hyvä vilkaista sitä. Koska se vähän, että siinä on niin paljon niin erilaista asiaa, että mä luulen, että siellä on jokaiselle vähän jotakin. Että varmaan suurimman osan kannattaa kokonaan sitä lukea. Niin. Katsoa sitä ainakin niitä asioita, jotka sitä omaa tekemistä jollain tavalla sivuaa. Joo. Ja tietysti sitten sehän on myös tämmöinen kannanotto tähän julkisen hallinnon kokonaisarkkitehtuurin laatijoille siellä ylätasolla, että museoala on olemassa ja siellä on paljon tärkeitä tietoa, että se täytyy huomioida yhteiskunnassa. Siellä varmaan nyt jokainen lukija huomaa jonkun asian ja toteaa, että tämän pitäisi olla eri tavalla, niin se varmasti tuo näitä kehittämistarpeita esille ja poikii sitten jotain hankkeita varmaan tulevaisuudessa. Kyllä varmaan, ja mä luulen, että siinä on just se, että siellä on niin monta museoa ja monta tahoa ja monenlaisia kokoelmia nyt jo mukana, että sinne tavallaan sitten ne, jotka ei ole tähän mennessä ollut mukana, niin pystyy katsomaan tavallaan, että mihin he kuuluu ja mihin he voi sijoittua siinä kokonaisuudessa. Ja mun mielestä sanoit kyllä hyvin tämän kehittämisasian, että sehän tässä on tärkeää, että miten sitä päivitetään siinä vaiheessa, kun se seuraavan kerran on tarpeellista. Varmaan se tulee seuraavan kerran tarpeelliseksi jossain vaiheessa tätä Museo 2015 prosessia.